Lasten päiväkoti Vekkula tai Vekkuli Vekkula, kuten tarhan nimi kokonaisuudessaan kuuluu, sijaitsee Nallikallion asuntoalueella Espoossa. Ja tarha on kuuluisa omaperäisistä ideoistaan, kuten tää keskellä pihaa sijaitseva karaisuallas, joka on täytetty jääkylmällä vedellä. Mä olen Tarja Loponen ja vielä toistaiseksi sinkku, lapseton ja näin olen vapaa tulemaan ja menemään niin kuin tahdon. Mutta asiathan muuttuvat ja sitä ei koskaan tiedä, että milloin joutuu justeeraamaan esimerkiksi omat työvuoronsa kokonaan uusiksi, vaikkapa lastenhoitoasioiden takia. Ja itse mä tykkään, että on vaan upeeta uskota olla ja tehdä ja duunaa just se, mikä omasta mielestä on oikein. Ehkä se on sit se, mitä mä haluan näille lapsille antaa. Tietysti päivähoidon ja tämän safkan lisäksi. Kun tiedät sä, niin, että on aika helvetin järkyttävä huomata tai tuolla nyt kuulee kaikenlaista, niin ne on jossain päiväkodossa syöttänyt kissaa tai jotain rottia näille napeloille. Tai ei nyt näille, vaan niille, kun on huonommassa hoidossa ne tuhmat lapset, niin kuin mä aina sanon. Eli me vieraillaan Kultsi Oltsin ja Jössin, eli meidän moottorin kanssa tänään Espoossa, ja pojat on jo omilla haastattelukierroksillaan. Tai Olli, mä olin äsken näkevinä, niin tuon lastentarhan keittiön suunnalla, että siellä on varmaan ne urheilu- ja energiajuomat teidän jääkaapissa, että ne pysyy kylminä. Tässä mun vieressäni nimittäin lasten ruokailua valvoo Vekkulan johtaja Jani Rosengren. Luulet sä, että mä voisin nää mun siiderit viedä sinne Olli ja Jana juomien viereen? Joo, ja siellä on myös mun karja tai ne oluset viikonloppua varten, kun Helberit ja Uksensäärnät ja Robin vanhemmat tulee meidän uutta TV:tä katsomaan. Ja? Kun siinä on 112 tuumaa, wow. Se on aika iso. Sä oot Janita lievällä lukion likkoja, niin kuin minäkin alun perin, vaikka mä oon muistavinani, että sä oot Anita ilman J-kirjainta. Joo, mutta se on pitkä story, etkä sä sitä halua kuulla. Sanotaan, että mä en halua sitä kertoa. Just, ja lasten kuule varsinkaan, kun siihen liittyy Etelä-Amerikan reissu ja yli 2 vuotta opiskelua Kolumbian yliopistossa. Ja yksi aika läheltä piti tilanne, kun oltiin viidakon pelastusoperaatiossa mukana, mutta se nyt ei kuulu tähän, just, vaan jaa. Kaiken takana on mies ja tässä tapauksessa vielä aika macho mies nimeltään Jose Carrera González Sukusuku, yksi paikallinen inkari. Mutta en mä vaan sanon, että en päivääkään vaihtaisi pois. Kaupunkiradan suunnittelutoimiston esimies Jarkko Vihtasuo. Espoossa ollaan erityisen kiinnostuneita kaupunkiradan rakentamisesta, jopa niin, että jo nyt suoritetaan näitä koheajoja pyörillä kulkevilla vaunuilla. Eli nämä on ihan tavallisia raitiovaunuja, joihin on sitten asennettu pyörät alle. Jeps, nämä on ihan tavallisia raitiovaunuja, joilla on asennettu pyörät alle. Näin mä sanoin. Mä olen Jöstä Sundqvist ja tässä tehdään nyt Radiomafian Koilaenpuisto-ohjelman Espoo Extra, eli tutustutaan vähän tähän Helsingin läntiseen naapurikaupunkiin, tosin aika pienessä mittakaavassa, koska sovimme, että ohjelmassa käsitellään vain tätä Nallikallion aluetta, joka Jarkko Vihtasuon mukaan on espoolainen mallikaupunginosa, jopa siinä määrin, että aluetta ollaan nimeämässä uudestaan ja uusi nimi on Mallikallio, vai kuinka? Jeps, ja tämä on niin espoolainen mallikaupungin osa, jopa kyllä, siinä määrin, että aluetta ollaan nimeämässä uudestaan, ja uusi nimi on Mallikallio, mun oma idea muuten. No niin. Mutta asiaan vaikutti myöskin yksi musta mies, taikka tumman ruskea karpaasi, nimittäin Jose Carrera González Sukusuku, joka Jansku, tai se Janita tullessaan roudasi jostakin Venezuelasta vissiin väliin niin vetelemään kun mullekin niitä ideoita kävi kertomassa tää mestitsi mikäli ja perkele, mut muuten mukava mies, kun se tuo Tapiolan torilla kailotti, kato, kun sillä on omat kannut mukana, oikein rummut. You need love, I need love. The whole world needs plenty of love. Ai jaa, josta vaan hurvittelee ja kurvittelee jollain junaradalla vai? Näin on, tai se teki jotain haastattelua. Mutta olis mullekin sopinut se kaupunkirata ilman kiskoja kierros.
Olisiko tytöt ottanut jotain, jos mä tarjoan? No ehkä yhden, mut vaan yhden siiderin. Ja Janitalle maistuisi varmaan alkoholiton bisse vai? No juu, kun ollaan katossa hommissa tälläkin hetkellä. Eli meillä on täällä uudelleen situstettu sapuktenkaisessa kokeiluasteilla tuo Baby Park. Eli mä Paska Archin meidän karaoke-isännän kanssa sovin, että viikon loppuisin jo sit parina kolmena, korkeintaan neljänä arki-iltana, niin me voitais Baby Parkissa päivystää. Siis sanoit sä, että Pup Tenkanen vai? Joo. Eli onks Arska karaoke-isännäksi ruvennut? No ei oo ihme, ettei oo raakkuu näkynyt. Ai, tunnetteks te vaan? Joo. Kun mä ymmärsin, että hän jätti sangen upean keikkauran putken ja jumala, tuommoinen hyvän levytyssopimuksen allekirjoittamatta, kun nämä pub-hommat veti häntä puoleensa. Joo, sitä aina pub-hommat kiinnostanut, mutta yleensä tiskin toisella puolella, niin kuin asiakkaana tai potilaana, niin kuin ne Tapanilan tallissa sanoo, kun Riltsu tai Rildalohvasun kanssa käydään siellä kävelylenkillä, niin kuin kahvilla. No, ai niin kuin kaksi kolpakollista kahvia, kiitos. Siis me ollaan ihan oikeasti Lohviksen kanssa liikuntaharrastuksen lumossa. Ja yleensäkin luonnossa pyritään viettämään mahdollisimman paljon aikaa niin kuin poissa kotoa. Viime viikollakin vietettiin koko hyvä metsän keskellä pimeässä ja taivaalle tuijottaen, kun odoteltiin niitä Leonideja rilliautossa. Tosin mä sammuin tai simahdin tai nukahdin aamuyöstä joskus 4 aikaa, kun kaveri kuorsas vieressä ja tuli jotenkin niin kuin kotonen olo. Kun Marsu tai Margit mun muija kuorsaa nykyisin koko ajan ja paukuttelee peito alla, kun seura tekee kaltaisekseen kuulemma. Eiks tuolla baarin seinään roiku ne Arskan beesit mokkahaalle? Mitkä ei oo enää moneen vuoteen mahtunut mukaan melan takia se päälle, vaikka lähinnä ne on kiristänyt maahan kohdalta ja sit pempusta. Joo, mutta Archel on kato entisen urheilijan pempu. Joo, nimenomaan entisen. Ja kaupunkirataraitsikka ihan tuossa oven edessä parkissa. Totta kai te pääsette ajelulle. Onks täällä jotkut karnevaalit vai aina yhtä iloinen tunnelma? Siis eikö tiedät sä, Jöde, tää on Arskan pubi. Tai siis Pup Tenkanen. Arskan mukaan nimetty pubi. Ei perkele. Kyllä, kyllä. Se on itse tosi karaoke kiertueen kasettimakan kanssa. Tulee tänne viimeistään huomenna huseeraamaan, kun tää on vähän niinku sen kotipesä. Kato, kato. Joo, kun me ollaan oltu kyllä hyvin tyytyväisiä meidän karaoke-isäntä, kun Artsi tekee sen tosi hyvin. Minkä? No, esimerkiksi sen, kun hän polvistuu ja sit siinä polviasennossa vähän vekslaa lahjetta tai hannua huulilla sun huulia, vaikka vähän dunkkaa vanhalle viinille. Vähän voi dunkkaa, joo. Se jaksaa aina vaan naurattaa, kun hän esittelee ne apuvoimat, eli karaoke-shown valomiehen ja miksaajan ja sit managerin, et mä oon Arne eli Arsko, ja tässä on miksaaja Turo eli Turska, ja tässä on sit Tero. Mäkin oon kuullut sen melkein joka iltainen aina, vaan rupeen naurattaa, että meinaa tulla pissa housuun, ja on tullutkin. Kuka muuten haluais mun kanssa tanssia vähän samboa tai lambada tai vaikka tiputanssia? Onks Kullervo hyvä tanssimaa? Kuulitse, Kultsi? Joo, ja hyvin on viihtynyt, tosi hyvin. Ja sit kun tää on tällaista aika vapaata, että voi duunista tavata omiin frendejä ja istua baarissa, niin mä teen mielelläni tätä Baby Park-keikkaa vaikka joka ilta. Eli naisten vessaa vastapäätä sijaitsevan lastenhoitohuoneen, eli niin sanotun Baby Parkin hoitajana ja vastuuhenkilönä toimii Marianne Tarjanne. Eli onks sulla omia lapsia mukana tai ylipäätänsä omia lapsia? No, ei ja on. Eli ei ole mukana, mut himas on. Eli Susse mun sisko hoitaa mun skidejä, Joona ja Elisabetti silmäliin, kun mä oon töissä. Eli jos pitäisi joku lastenhoitaja palkata, niin tää olisi aika älyvapaat vääntöä vai mitä. Kun nyt jää sentään 60 euroa kuussa käteen, tai sit saa pyytää tippiä, mistä voi kertyä vielä enemmän. Mutta mä sovin selkeän kuukausipalkan, niin ei tuu mitään puheet jälkikäteen, kun Suski ei onneksi vielä ainakaan vaatinut liksaa lastenhoidosta. Se mun systeri. Mutta jos vanhat merkit pitää paikkansa, niin kyllä se vielä vaatii, kun se saa selville, että se joukajumppa joukkaa joka ilta. Joo. Tai tänään mä oon niinku ranskan kielen kurssi. Sillä ei muuta kuin se teemme, se teemme. Anteeksi,
Mä oon kaupunkiratasuunnittelutoimiston esimies Jarkko Vihtasuo ja mulla on vaunu valmiin tossa oveessa, että oliks täällä vielä joku tulos kyytiin. No, montaks mahtuu? Täällä on Tiukumaria lisäksi vielä Virpi ja Pasi-Pekka ja Jere mulla hoidossa. Ehtiiks lapsille pukea pakkashaalarit päälle vai onks meidän kauhean kiire? Meinaa vaan, kyllä nää on sen verta karastuneet kakruja, että nää pärjää kyllä ilman ulkovaatteita, kun sitäkin on kokeiltu. Ei, kun mut piti hakea täältä joku nainen. Viedä niinku ajelulle, mut kun mä en tunne sitä ollenkaan. Ja tämähän on vaan kivempaa, kun ratikassa on enemmän matkustajia. Siis mun pitäis varmaan matkaemäntänä tarkastaa ne matkaliput ihan vaan tunnelman takia, vai mitä? Se voi Janita tai Rosengrenin runkkur repii revokansa, kun se kuulee tästä mun tempauksesta. Mutta kun se aina korostaa sitä omaa toimisuutta ja virikkeellisyyttä ja sitä, että oikeasti ollaan lasten asialla yhteisvoimin, niin eiks tää nyt oo sitä? No, ainakin Tiukumaria tuntuu viihtyvän tosi hyvin. Joo, se jäi sutkisti se äijäkäs sinne säätämään ja selittämään jotain juttuja. Että oliks se just se Rosengren vai? Ei, kun Rosengren on rouva Rosengren, kun se on nainen Janita. Joo, ja se äijä, kenen kanssa josta jutteli, niin se on yksi Vihtasuo Jarkko tai Jake Pirkan kylän poikia. Ja niistä on olemassa se laulukin, että Pirkan pojat pani minkä kiiretään kerkes. Tytöt tunne töiltänsä hetkeksi herkes ulahuppa. Hei, muuta mukavata, ei Pirkan pojilta kun tarttu se hei sulimeen. Siis siinä on pari roisimpaakin säkeystä, mutta ei läheskään yhtä roiseja kuin lievällä likkojen laulussa. Mutta mä oon kanavapäällikölle luvannut, että mä en laula sitä kuin vasta pikkujouluissa. Oliks kiva reissu? No niin. Tää on jännä, kun täällä on Tepalla ainakin vaippa täynnä tavaraa. No ne on sit kaikki kakkinut housuun, kun Mari vei jo ne pienemmät pesulle. No juu, mut ei se mitään, kun meitä on monta isompaa tässä. Mut jos sä otat tän Tepan, niin sit jää Kullervolle tää taisto, kun taistolla on varmaan kahdet kakat housussa. Mut se on miesten hommia, niin mäkään keittiöillä pyytämässä, että ne keitäs meille sit vaikka kahvit. Pitäis vaan Kullervon käydä itsekin kohta skeidällä, et onks täällä aikuisille oma vessa vai vois mä töräyttää tohon pottaan? No älä nyt oli typerä! Mitä? Ei kun sen kun töräytät vaan, kun se on yks maailman luonnollisimmista asioista, kun sä käyt pissillä tai kakkikakilla, et ei tarvitse hävitä ollenkaan. No lähillä ajattelin sitä haju haittaa, kun toiset vielä syö, mut mitä tuo verhon takana tapahtuu, jos mä käyn sieltä täyttämässä tämän pota? Kun en mä nyt ihan tässä viitti ruveta runttaamaan, kun mulla on ollut maha muutenkin sekasi ja hajut on suoraan hämärän rajamaat. Ihan oikeesti. Jotenkin kauhean niinku vapaata, mutta sitten toisaalta kumminkin kurinalaista ja hyvin organisoituu tämä lastentarhan toiminta. Tuntuu olevan ainakin täällä Vekkulassa. Eiks vaan, kun me ollaan ajateltu, että se voi vaikka Nokian tuleva johtaja istua tuossa potalla. Joo. Siis ei nyt varmaankaan ole, mutta joku näistä pienemmistä. Et kun meilläkin oli ensimmäisenä syksynä lapsi on hoidossa mun muistaakseni 12 kappaletta ja keväällä jo yli 30 kappaletta, niin nyt tänä syksynä Vekulla saadotti elokuussa mun kesäloman jälkeen jo yli 60 kappaletta. Et lasten lukumäärä on koko ajan ollut kasvussa. Me alussa jo nähtiin ja kuuntelijat kuulivat, miten kivaa lapsilla oli pihalla polskia omassa kahlualtaansa. Eli siihen käydään vielä tutustumassa tarkemmin vähän myöhemmin, koska nyt täällä on ihan just alkamassa hiljaisuus, että pienimmät pääsee päiväunille. Vai onks nää jo yöunet, kun kellohan on jo aika paljon? Ei, kyllä nää on päiväunet, kun me ollaan täällä kiltien lasten päiväkodissa yhdessä vanhempien myötä vaikutuksella vähän säädetty sitä vuorokausrytmiä. Ihan vaan tämän ohjelman takia, kun yleensä ei oltaisi edes viikonloppuna töissä, mutta nyt kun saa tää Vekkula vähän edes julkisuutta, niin ne tykkäs vanhemmat, että ilman muuta voidaan lasten unirytmiä muuttaa, kun siitä hyötyy kaikki, että media kiinnostuu, mutta tietysti kaikella on rajansa. Heräskö se? Julius on valvonut jo eilisilasta asti, no että se on ihan poikia rättiväistynyt, että annetaan niitä nukua, että ei muuta kuin hyvää yötä käpyä. Hyvää yötä.
Myös Espooseen ollaan vakavasti suunnittelemassa syvää satamaa, joka helpottaisi pääkaupunkiseudun laivarahtikuljetuksia, joiden on arveltu 10-kertaistuvan vuoteen 2005 mennessä, eli projektilla alkaa olla jo kiire. Jeps, projektilla alkaa olla jo kiire, ja tähän työryhmän on sen tähän otettu mukaan kaupunkiratasuunnittelutoimisto, kun se kulettaisi kaikki kamat suunnit niin raiteita myöten ympäri Espoota. Joo, tällaista mun tekee mieli kysyä, että oot sä, Jarkko, ihan syntyperän espoolainen tai täältä pääkaupunkiseudulta kotoisin vai muualta tänne muuttanut? No itse asiassa Vantaalta tänne muuttanut. Vantaalta? Niin, taikka mulla on koti vieläkin Vantaalla, mutta työhuone on Tapiolassa. Ja nimenomaan Tapiolaan, entisen puutarhakaupungin rehevöityneelle rantavyöhykkeelle ja osin vanhan uimarannan kohdalle tätä satamaa ollaan nyt ruoppaamassa. Joten myös Vestenin asukkaat, samoin kuin koko Otsolahden asuntoalueella asuvat, joutuvat sataman ruoppaustöistä kärsimään. Ja työt kestävät arviolta 4 vuotta, vaikka sataman on tarkoitus olla toiminnassa jo 3 vuoden kuluttua. Jeps, siinä menee oma aikansa, että saadaan riittävästi rataosuuksia ja rantapenkerettä pengerrettyä. Kyllä, kyllä. Sitten siihen tulee niin Tapiolaan se tunneli. Ja pitäisi olla vielä kuulemma niin Pohjois-Euroopan pisin rautatietunneli. Tai tämmönen kaupunkirata niin kuin maan alla. Kato, kato. Että se pitää Tapiola rakentaa kokonaan uusiksi. Et siihen on keskustan kohdalle tulos joku ratsastustalli. Että säilyy niin kuin se Haagalundin kartanon henki. Kun siellä onkin hevosia ja lehmiä ja lampaat. Ja olisiko perkele joku kissakin kiehnännyt kartanon nurkissa? Aga maalin on rääts. Temperatuur leppasi praegu kinker kanker kampi aksel. Eli meillä on venesatama ja kerhorakennuksessa toimiva tulli taikka tavarantarkistuspiste ja rajavartioston varaamat tilat ja tulkki, et tiedetään, mistä ollaan tulossa ja mitä varten. Joo, mun poikrendi Villu Väike lupas, et hänellä on Toyota Hios ja seuraava kerta mukana, et ei tarvi ilman auto olla. Joo, joo. Hyvä, noodras tuija Tsiri Kiitsele, et tuhandes välly vägäväljän tutas piraate toote, mikä raski regas, et ei ole löyty midagi. Mut hän mulle sanoi, et ala sa anna sitä myy, et se ei ole myynnissä. Se ei ole myynnissä. Kun meillä on molemmilla yhtenä sydän. Joo, joo, tai se oli siellä hommissa, lähinnä kai niin kuin tulkina se Anne. No hitto, olisit pyytänyt räätsin Anne drinkille no, tai pikku siiderille, kun siis tää on nyt 3. dippi tänä iltana. Kolmas. Siis enempää ei suorassa lähetyksessä enää kehtaa läträtä. Ei saa. Ai, noi on niitä uusia 1,5 litran dippiputkia. Karmeita pulloja. Joo, me tarvittais mun viinitehtaan samanlaisia, että saatais rypäle sato talteen tai pullotettu, kun tänä vuonna tuli Marokos mun mielestä enemmän vettä kuin koskaan mun aikana. Et sen ansiosta voitiin valmistaa jalkahikijiveä, eli chaivia, eli el koppura, jonka arabiankielinen nimi tulee hiekovettamista koppurasukista, mitkä jalassa mä tein. Ja ensimmäisen koesatsin kyseistä viintä, niin tammitynnyristä allamalla niitä rypäleitä vuonna 1998. Oi, tosi silloin meillä oli 1/2 pinta-alasta vielä sitruuna ja appelsiinipuita, kun nyt on pelkästään viinirypäleitä. Joskus olisi voinut kyllä kokeilla tai testata sitä sitruunaviiniä, kun se voisi olla raikkaan makusta. Eikö näitä lapsia tai näitä vauvoja yhtään häiritse tää hirveä häslinki ja jumalaton möykkä tässä ympärillä? Ei häiritse yhtään. Paitsi se iso pum-pum-rumpu tai se bomba, mitä ne Samba-orkesterin pojat hypsyttää. Sitä nää voi vähän pelätä jo. Sitten tietysti niitä nuomareita, mutta mä luulen, toi mä oon oikeastaan aika varma, että lapsen on pelkästään hyvä oppia vähän pelkäämään ja näkemään näitä juttuja. Et se ei ole elämä pelkästään päivänpaistetta ja ihanaa auringon lämpöä ja läheisyyttä, vaan välillä myös tämmöistä pämppäämistä. No sitä mä oon helvetti selittänyt taloyhtiön tyypille, että en mä aina voi olla selvimpää, en edes töissä. Joskus edes. Ei, kun tää on kova ammatti. Joo, joo. Isännöitsijä avisin mukaan yksi kovimmista, ellei peräti kovi, kun tässä joutuu jatkuvasti vaaratilanteeseen. Mihin helvetin vaaratilanteeseen? Kun milloin Aarapu, Anselika,
alasti parvekkeella on kailattamassa kulliolli kahviseuraksi ja milloin taas C-rapu Eini on virittänyt eteeseen ansa, kun viaton isännöitsijä tarttuu ovenkahvaan, niin ranteen ympärille napsahtaa käsiraudat ja sen jälkeen se on sit pelkkää pilipili pompeli pomleikki yleensä aamuun asti. Kato. Et mä oon joutunut muutaman kerran rimpauttamaan Raikalle tai talkkarin Martille, että herrat on hyvät ja jatkavat tästä, silvo plee. Kun Eini makaa sohvalla selällään valmiina seivästettäväksi. Ja mulla on joku kokous 3 yöllä. Joo, tai sitten pitäis on, hipsi himaa. Niin, se on ehkä viisaampaa. Mun lähettämät hätäviestit ottaa yleensä tosissaan, kun hädissä, niin mä niitä tekstiviestejä lähettelen. Taas tuli tuo sambakoulun erotikaryhmä tuohon revittelemään ja levittelemään. Hyh, kohta taas haisee. Mut lapsille tämä on tietysti suurta sirkusta ja miksei mene aikuisillekin, jos tämmöisestä tykkää, että tullaan ihan niin kuin iholle. Siis mä oon aina ollut tämmöisen rytmiliikunnan ystävä ja aikaisemmin harrasti jatsbalettia tai nykyisin puhutaan kai jatstanssista, mutta siihen aikaan sit pari vuotta sitten niin se oli vielä jatsbalettia. Ja mä oon sambaa tanssinut Rion karnevaaleilla 2 tai 3 kertaa, kun siellä ne siideripullot oli vielä suurempia kuin Suomessa. Joo, mutta kun nyt ei ollakaan Riossa, vaan Suomessa ja vielä Espoossa. Täällä voisi vähempikin värkin vääntelyä rontosen ravistelu riittää. Älä. Sit voisi tanssiessa olla kyllä housut jalassa. No, älä nyt, kun muistat sä lukioaikoina sen yhden hiiva-viiva-happeningin. Kun musiikinopettaja Rekkilä koppasi kitaralla, kun me pimputeltiin alapäät paljaina flyygelin ympäri. Ja siis ainaskin peksi. Ja mun muistaakseni myös vahtimestarin poika Jyri osallistui tähän performanssiin. Joo, mutta eikö peksi ollut luki? Jo rehtori. Joo, oli! Silleen niinku voitais kuulemma sopia, että nää soittais semmosen keikan täällä kerholla. Joo, aika rockigruppa Rytmu Kompos, kes pärvän totes Pepe and the Pilots. Eli se on se nimi, Pepe and the Pilots, vai vaikka rummuissa lukee Dr. Petrov? Joo, kes hän on trummeri, perkussionis, Pepe Petrov. Eli Dr. Petrov uusine yhtyeineen esiintyy seuraavaksi täällä Tapiolan veneilyklubin kerhotalolla, joten olkaa hyvä. Joo, mutta onks kukaan koskaan kehunut sun silmiä? Mun silmiä? Mitä niistä? Sitä vaan, et onks kukaan kehunut koskaan. Tai se takalisto, eli takapäättä. Tai alapäättä. Kun sekin on upea. No. Ja oikein lähti niinku tän alavinksusta, eli alavinkkelit nähtönä. Siis nouses Olli ylös nyt, ennen Jöstä tulee ja raahaa sut tukasta taas pihalle. Kun siis, hei, muistat sä, miten sä pyhästi vannoit ja vakuutit, että perseitä ei tempasta enää tänä vuonna, ainakaan suorassa lähetyksessä. Uusinat on sit erikseen. Ja et väkeville ei pönttöä vedetä himmeeksi. Ei oo vedettykään, kun mä oon sivistyneesti vähän vaan maistellut mun oman tehtaan tuotteen. Kännissä ku käki. Eli lähinnä tätä Pulliveivar punaveini, missä on kyllä aika vahva ne rommirusinan maku. Tai niin törmäävä se jälkiputku, että mäkin putosin parjankkaran alas. Juu, paitsi ettei siinä ollut punaviiniä, kun mä keräsin pohjat noista laseista tähän pulloon. Kun jotain rinksu on kiva olla kotona baarikaupassa, näin sit punaviiniä. Ja totta kai tulee sit joku tämmönen niin kuin rantapulevardi, minkä varrella voisi ajatella vaikka jotain ravintoloita. Aha. Kun käytiin kanavan rantaa niin tutkimassa Damissa. Ja siellä, Amsterdamissa. Niin, joo, ja siellä oli hiton kivasti niitä nähtävyyksiä, näköaloja ja sitä telakkatoimintaa tasaisin välimatkoja. Oltaisiko me toista viikkoa oltu siellä Bird of Paradise-klubilla? Klubilla? Niin, kun siellä tuli niin Seutukaivaliiton toimitusjohtaja Juvosella veritulppa toiseen jalkaan, niin ei sitä voitu yhtään niinku siirtää. Et piti vaan yrittää niinku viihtyä siellä synninpesässä, mutta se meni onneksi ohitteen se Juvosen Jussin tulppa. Että se jakso jo Tallinnassa tanssii siellä Virun hotellin sviitis ja aha, vittu vielä keskellä pöytää. No niin, ripaskaa tietysti. Joku pitäisi
just sellainen Bird of Paradise-klubi rakentaa tähän Otsolahen rantaan. Ja johtajatar Rosengren käski vielä varmuuden vuoksi lukitsee lepotilan oven, ettei lapset haulisi täällä pitkin muita tiloja. Niin. Ja sit ruokaa ei tarjolla enää tänä iltana, että nämä astiat pitää kerätä pois niin. Ja pestä. Samoin kuin lattiat on pyyhittävät, tai johtajatar Rosengren sanoi, että hän pyyhkii Mariannella muuten nämä lattiat. Että tuliks tää nyt selväksi? No joo, taisi tulla. Hyvä. Mut onks tänne hei sit tulos se, taas se humppatukka tai tää eteläamerikkalainen tangolaulaja? Eikä. Vai tuleeks tällä kertaa koko bändi. No se Ricardo Recuerdos. Ei, kun mitä ne täällä tekis? Ne on Tallinnassa ja Pärnys keikkarundilla vielä koko ensi viikon. Ei, pääs kun keikka Dösa on tälläkin hetkellä kulttuurikeskuksen pihassa. Ei. Joo, vaikka se kerran jo hinattiin pois sieltä, mutta Mario ajoi sen uudestaan ihan siihen oven eteen. Siis Mario Consuelo Salmiron. Niin. Ricardo bussin kuljettaja vai? Ja mulle ne soitti vajaa tunti sit jostain saaren maalta. Joo, tällä mun kännykällä ja tästä huoneesta. Ja sitten legendaarisessa Tapiolan diskossa ja uimahallissa voitaisiin käydä. Ja vieläkö sinne keskustorniin pääsee, kun sieltä olisi perkeleen upea siis näköala? Ei, kun nyt mä haluan selvittää Janskun kanssa tämän Recuerdos-yhtyön kohtalon. Että miten helvetissä ne voi olla täällä, kun kiertuen piti kestää vielä koko ensi viikon? No nyt he kuitenkin tulivat tänne jo toissa päivänä. Vähän salaa, tai sen piti olla yllätys mun ymmärtääkseni. Eikä sulla nyt mitään synttäreitä ole sattumalta tai nimipäiviä lähiaikoina ollut? No ei todellakaan. No paitsi tietysti, tiedätkö, mun ja laulus oli sitten Ricardon ensi tapaamisessa tulee tänä viikonloppuna kuluneeksi 30, siis tasan 3 vuotta noin niinku suunnilleen. Oisko se Lutu Mussukka sit tällä tavalla halunnut muistaa mua ja juhlistaa sitä meidän merkkipäivää? Siis on se oikea seremonia mestari mieheksi vai mitä? Joo, on se sitäkin. Oikee lurps luppana, vaikka mä aina epäilin kaikki. Joo, aika vera potsii teilo, mikä mahtus kõik instrumentti ja mees, kes on bandi. Ja rumba orkester tea lattuse alla, aga Toyota hias. Eli helvetin paljon saa pakattua pieneen hiaseen, kun se tekee hyvin. Ne on kaikki bändin pojat ollut piilossa vielä instrumenttien ynnä muiden matkatavaroiden kanssa täällä valelattian alla. Täällä on vieläkin näitä videokasetteja, jotain tällaisia pelejä, mutta suurimman osan on tulliviranomaiset jo vieneet onneksi pois. Joo, kyllä mä sanoisin, että aika hyvä piilu. Vaikka pojat löytykäs mukana, niin paljon teistä materiaalia. Kyllä, kyllä. Vai oliks mitään pleikkaripelejä tai luontodokumentteja? Ei, koska kaikki kerättiin pois ihan niinku pitääkin. Ne on oli laittomia piraattituotteita. Joo, ja siis eikö se ole törkeetä, että siellä oli jopa Jöstan bändin levyjä. Samoin kuin Recuerdosin Viva Riva, eli Stayin' Alive-levy espanjaksi. Ja siis vielä surkeilla kansilla, missä se mun nakukuva oli korvattu jollain lähikuvalla ventovieraasta tussusta. Tai sit sitä mun fjunturaa oli sävytetty tummemmaksi. Ootte sitten muuten kuullut kundi espanjan kieli Stayin' Alive-levyä? No ei onneksi. Siis onkohan kukaan esittänyt tai levyttänyt sitä suomeksi? Siis kun Jöstä voisi bändinsä kanssa tehdä sit suomenkielisen version, niin varmaan myös kuin Häkä. Vai niin? Ei, kun mä funtsin, että jos Artsi alias Tenkanen majoittas mut sinne sen luo. Näin. Kun muutenkin ollaan jo työkavereita, niin ei tarvitsisi himassa käydä kuin hakemassa puhtaita ledioja. Tai ei ne puhtaita ole, mutta sanotaan, että puhtaampia kuin nää. Kun meillä on pesukone paskana, niin tämän puhtaammaksi näitä ei pöntössä saa. Siis missä pöntössä? Peset sä vessan pöntössä sun vaatteessa? Hyy, helvetti! No, mitä siinä nyt on ihmeellistä? Kylmää vettä tulee, kun nupista vetää ja niin. Yllättävän hyvin mahtuu pussilakanat, kun meillä ei ole Matin kylä senä ammetta, niin pitäis muuten lattialla pestä pyykit, niin helpompi ne on pöntössä pestä. Pesuaineet ja pyykit pömpeli ja ei muuta kuin kansi kiinni ja 10 kertaa kun vetää nupista, niin aika hyvin on tullut huudeltua ja huljuteltua pyykit puhtaiksi. Joo, mulla on tälläkin hetkellä tää angoratoppi päällä, minkä mä pesin pöntös. Tosin tää kutistui, vaikka vesi oli kylmä, kun tää oli aikaisemmin puolipitkä tunika polviin asti ja nyt tällainen napapaita ja tää saattaa pikkasen haista kakalle, kun Jokki oli vahingossa vääntänyt tortut kotiin tulle sinne pyykien sekaan, mut mä huuhtelin ne sit 2-3 kertaa useammin kuin yleensä. Ja tähän tuli vielä tällaiset hienot virtsarenkaat tai koristeelliset kuviot. Joku se ammoniakki jotenkin irrotti väriä tästä kankaasta.
oisko Olli ollut tarjota mulle mitään yösijaa, kun mulla on kaikki mun pyykkikassitkin mukana ja niistä kasseista haju tulee, tai niistä kotona pestyistä pyykeistä. Joo, mä huomasin.